Tosiaan, hyvää huomenta kaikille sinne lankojen toiseen päähän. Ja tervetuloa tähän tämän päivän tulevan webinaariin, jonka aiheena on Azure AD Application Proxy. Olen Bergiuksen Kimmo. Toimin täällä sulavana konsulttina ja vastaan myös kaikista meidän teknologiapaketeista ja tarjoamista ja teknologiasta yleensä. Me ollaan tässä syksyn mittaan, ja itse asiassa jo keväällä aloitettiin tämmöinen webinaarien sarja torstai-aamuisin. Ollaan pidetty nyt tähän mennessä semmoinen kymmenkunta erilaista webinaaria erilaisista aiheista. Aika paljon ne on tähän mennessä pyörinyt mobiilikäytön hallinnan ja Azure AD, eli Azure Active Directoryn ympärillä. Tuossa välillä pidettiin pari tämmöistä Opis 2016 webinaaria, ja tarkoitus on nyt sitten jatkaa tätä sarjaa vielä tuonne noin joulukuun puoleen väliin, aina torstaisin. Ensi torstaina tosin on pieni poikkeus tästä normaalikäytännöstä, eli pidetään yhdessä Microsoftin Aljan Antin kanssa seminaari, joka tarkastelee vähän laajemmin tätä Azure AD-kokonaisuutta, ja siitä erityisesti noita B2C, eli business to consumer ja business to business toiminnallisuuksia. Mutta sitten jatketaan sarjaa Azure AD SaaS-ominaisuuksilla parin viikon päästä, ja sitten pari tämmöistä ehkä vähän uudempaa toiminnallisuutta, Advanced Threat Analytics, ATA-komponentti tuossa marraskuun loppupuolella, ja sitten joulukuussa pidetään vielä pari, josta ensimmäinen käsittelee tuota OMSia, eli Operations Management Suite, ja toinen on vähän toistoa viime kevään Intune-webinaarille. Nämä pidetään tosiaan torstaisin, ja ilmoittautuminen löytyy tuon linkin takaa. Nämä kaikki webinaarit tallennetaan ja on tähän mennessä tallennettu, ja ne tallenteet ja sitten näiden webinaarien aikana käytetty PowerPoint-esitys löytyy tuolta sekä Sulavan YouTube-kanavalta että sitten tuolta OneDriveista ihan tämmöisenä downloadattavana versiona. Pari käytännön asiaa. Kun teille tulee kysymyksiä tämän esityksen tai webinaarin aikana, laittakaa niitä sinne IM-osioon. Mä aina silloin tällöin käyn katsomassa sieltä, että onko sinne kysymyksiä tullut, ja pyrin niihin sitten tässä vielä webinaarin aikana vastaamaan, sikäli mikäli osaan, jos sen osaan, niin kaivelen sitten vastauksen myöhemmin, lähetän sen tulemaan sähköpostilla. Nämä tosiaan tulee nämä kaikki matskut jakoon, sekä tämä nauhoite että nämä slaidit, mitä mä tässä käytän. Demoja en valitettavasti, tätä demoympäristöä en valitettavasti saa jakoon, mutta nämä demot kyllä näkyy tuosta tämän webinaarin nauhoitteesta. Ja sitten ihan semmoinen huomautus tähän, jos teillä on toivomuksia jostain semmoisista teknologioista tai teknologia-alueista, jotka pilveen tavalla tai toisella liittyy, ja toivoisitte niistä tämmöistä vastaavanlaista tilaisuutta, niin laittakaapa mulle mailia, eli kimmo.bergius@suomo.com on mun mailiosoitteeni. Me jatketaan tätä sarjaa kyllä edelleen tuossa tulevan vuoden puolella. Aiheet on vielä pikkaisen auki, mutta tarkoitus on tosiaan tätä sarjaa jatkaa. Ja tämän päivän agendalla on nyt sitten palvelu nimeltään Azure AD Application Proxy. Tämä Application Proxy-palvelu, tämän tehtävänähän on mahdollistaa se, että asiakkaan tai organisaation internetissä olevia palveluja julkaistaan ulkomaailmaan, siis internettiin päin. Ja tämä julkaisu tapahtuu niin, että se liikenne itse asiassa kierrätetään tuolta Azuren kautta. Kerron tuossa hetken päästä, että miksi tämä toimii näin. Siinä on olemassa ihan hyvät perustelut. Katsotaan tähän alkuun vähän sitä, että mitkä on tämän Application Proxy-palvelun perusteet, miten se toimii, miksi se toimii niin kuin se toimii. Katsotaan vähän sitä, että miten näitä palveluja, web-palveluja, nyt sitten julkaistaan tuolta Application Proxyn kautta, mitä asioita siihen määritykseen liittyy, mitä kaikkea pitää tehdä,
jotta se palvelu tulee näkyviin. Katsotaan vähän sitä, että mitä liittyy kirjautumiseen. Tässähän niin kuin nyt perinteisesti näissä Azure AD-asioissa yleensäkin, niin tässähän kirjautuminen voidaan tehdä monellakin eri tavalla. Katsotaan vähän sitä, että miten tätä kirjautumista ylipäätään hallitaan, mitä kaikkia ominaisuuksia sieltä löytyy. Sekä tähän Azure AD-pään kirjautumiseen, että sitten siihen paikalliseen sovellukseen kirjautumiseen. Ja sitten tässä demon aikana vähän näytän myöskin sitä, että millä tavalla tätä palvelua nyt sitten ylipäätään hallitaan. Eli mikä se on se tapa, jolla hallintaa tehdään. Hallintaa tapahtuu lähes yksinomaan käyttämällä tuota Azuren management-portaalia, eli tätä kautta tehdään ne määritykset näille eri ulkaistaville palveluille. Mutta tämä on tämän päivän agenda tosiaan, ja niin kuin tuossa aikaisemmin sanoin, niin kun teille tulee kysymyksiä mieleen, niin tuikkikaapa niitä sinne IM-osioon, niin sieltä sitten aina silloin tällöin käyn katsomassa, että onko tullut kysymyksiä esille. Ihan taustaksi, tämä Azure Application Proxy, niin kuin nyt useimmat ne aiheet, joita me ollaan käsitelty tässä näiden viimeisten webinaarien aikana, niin ne tavalla tai toisella liittyy tähän liikkuvan käytön hallintaan. Eli miten hallitaan tämmöistä modernia ympäristöä, jossa käyttäjät varmasti ensisijaisesti tekee töitä jossain muualla kuin siellä organisaation sisäverkossa, ja monasti myöskin sitten laitteilla, jotka ei välttämättä enää ole näitä perinteisiä Windows-työasemia, toki Windows-työasemiakin siellä edelleen varmasti on mukana, mutta se käyttäjän päätelaite nykyään liikkuvassa käytössä voi olla aika monipuolinenkin, sieltä löytyy jossia ja Androidia, tabletteja, älypuhelimia ja niin edelleen. Eli meillä on pieni haaste siinä, että miten me organisaatioilla pystytään tuottamaan tai tarjoamaan sille asiakkaalle tai käyttäjälle käyttöön ne palvelut, ne sovellukset ja ennen kaikkea se tieto, jota hänen pitää päästä käyttämään, jotta hän pystyy sitä omaa duuniaan tekemään. Ja tietysti aina kun mietitään organisaation tiedon ja sovellusten jakamista, niin tietoturva on siinä aina aika keskeisenä asiana mukana, ja se koskee myöskin tätä sovellusten julkaisua tuonne internettiin. Niin kuin tuossa aikaisemmin sanoin, niin tähän käyttäjän hallintaan ja käyttäjän tunnistamiseen on olemassa aika monia keinoja. Sen lisäksi tässä Application Proxy-palvelussa voidaan hyödyntää sitten myös joitain muita tämmöisiä tietoturvaan liittyviä ominaisuuksia ja toiminnallisuuksia, joiden avulla organisaatio pystyy vähän kontrolloimaan sitä, että mistä voidaan käyttää, millä päätelaitteella voidaan käyttää, mitä kaikkea siinä päätelaitteessa voidaan tehdä. Eli kun puhutaan tästä liikkuvan käytön hallinnasta, niin se ei missään nimessä enää ole pelkästään päätelaitteen hallintaa. Perinteisesti ihan tämmöinen liikkuvan käytön hallinta on ollut tämmöistä mobile device managementia, eli hallitusta laitetta. Ja nyt ensisijaisesti lähtökohtana on se, että me hallitaan pääsyä niihin sovelluksiin, pääsyä siihen tietoon, ja siinä sivussa sitten tehdään myöskin laitehallintaa. Ja tässä tosiaan yhtenä aika keskeisenä osana on sitten se, että miten, kun ne käyttäjät on liikkuvia, käyttäjät voi käyttää monenlaisia päätelaitteita ja käyttäjät liikkuu hyvin monenlaisissa verkoissa, joista tietysti suurin osa on siellä organisaation sisäverkon ulkopuolella. Miten me pystytään niitä organisaation sisäverkossa olevia sovelluksia kuitenkin tarjoamaan sille käyttäjälle käyttöön, myös silloin, kun hän ei siinä organisaation verkossa ole. No tähän sisäverkossa olevien sovellusten julkaisemiseen, niin tähän tietysti on olemassa, on ollut monia tapoja ja on vastakin varmasti monia erilaisia tapoja. Yksi tapa on tietysti sallia sille käyttäjälle pääsy sinne organisaation sisäverkkoon. Ja tähänhän Microsoftilla on ollut jo pidemmän aikaa tuotteita, joiden avulla näitä sovelluksia
julkaistaan, tai sitten sallitaan tämmöinen ihan VPN-tyylinen käyttö sinne organisaation sisäverkkoon. Tosin valitettavasti nämä tuotteet, jotka tuossa nyt näkyy, eli Ruokki ja TMG, niin on Microsoftin valikoimasta poistumassa nämä tuotteita, joita ei enää kehitetä, ja sieltä nyt pikkuhiljaa sitten toiminnallisuuksia putoaa pois. Noita molempia tuetaan vielä jonkin aikaa, mutta pikkuhiljaa sieltä rupeaa sitä toiminnallisuutta putoamaan pois. Ihan viimeinen tämmöinen ilmoitus oli nyt tuossa ihan pari päivää sitten, Microsoft ilmoitti, että tuon TMGn osalta niin se web-sivujen filtterointi tai suodatusominaisuus ja sen tietojen päivittäminen niin loppuu nyt tämän vuoden lopussa, eli joulukuun viimeinen päivä. Microsoft ei sitten enää toiminta noihin TMG-palvelimiin näitä suodatustietoja. Enää poistumassa olevia tuotteita. Toki Microsoftilla on edelleen VPN-ratkaisuja, joiden avulla näitä sovelluksia ja sitä pääsyä tuonne sisäverkkoon voidaan mahdollistaa ja myöskin kontrolloida. Mutta ehkä kuitenkin tämmöisessä nykyaikaisessa pilvimaailmassa haetaan sitten vähän monipuolisempia ratkaisuja. Ja yksi tapa ratkaista tämä ongelma tietysti on käyttää tuota ADFS:ään liittyvää Web Application Proxy-palvelua, jota nyt perinteisesti on hyödynnetty silloin, kun on haluttu antaa pääsy organisaation ADFS:ään, eli tämmöiseen federoituun tunnistuspalveluun. Silloin käytetään tätä WAP-palvelua siellä verkon reunamilla mahdollistamaan tai julkaisemaan se ADFS-palvelu myöskin sinne ulkoverkkoon. Ja tätä WAP-palvelua, jos semmoinen on käytettävissä organisaatiossa, niin sitähän voi toki käyttää myöskin muihin tarkoituksiin. Se ei missään nimessä ole se käyttö rajoitettu pelkästään tuon ADFS:n julkaisemiseen, vaan sitä kautta voidaan julkaista myöskin muita selainpohjaisia sovelluksia. Mutta tähän rinnalle on nyt sitten Azuren myötä tullut vähän lisää toiminnallisuutta. Monissa organisaatioissa jo tämä paikallinen Active Directory synkronoidaan tai replikoidaan tuonne Azuren Active Directory, jotta ne samat käyttäjätunnukset on käytettävissä myöskin sitten tuolla pilven päässä. Esimerkiksi Office 365 käyttää näitä Azure Active Directory-tunnuksia. Sen lisäksi niitä voidaan sitten käyttää myös muiden erilaisten SaaS-sovellusten käyttäjät tunnistamiseen ja jopa niiden kokoonpanotietojen tallentamiseen. Ja tähän Azure Active Directoryin on nyt sitten tuossa muutama kuukausi, tämän vuoden alkupuolella siihen tuli tällainen Application Proxy-palvelu, jonka tehtävänä on nyt vähän samalla tavalla kuin tuo Web Application Proxy tuolla paikallisessa ympäristössä. Tämä Azure AD Application Proxy, sen tehtävänä on julkaista sisäverkossa olevia alkuvaiheessa vielä selainpohjaisia sovelluksia tuonne internettiin päin niin, että niitä käyttäjät voi sitten käyttää päätelaite riippumattomasti tietysti niiden rajoitusten mukaan, mitä nyt nämä eri web-sovellukset tai selainsovellukset tukee tai asettaa. Mutta yhtä kaikki tämä Azure Application Proxyn tehtävänä on julkaista se sisäverkossa oleva sovellus tänne ulkoverkossa olevalle käyttäjälle niin, että se käyttäjä ei tarvitse mitään erillistä yhteyttä tuonne sisäverkkoon. Tietysti hyvä kysymys on, että mitä hyötyä tästä sitten on? Miksi mä haluaisin tehdä näin? No ihan ensimmäisenä tietysti mieleen tulee pari kolmekin hyötyä, mitä tästä on. Se oikeastaan vähän juontaa juurensa siitä, että miten tämä palvelu toimii. Ensimmäinen hyöty tästä Azure Application Proxyn käytöstä on se, että tänne sisäverkkoon päin ei tarvitse uppoa mitään reikiä. Yhteys, joka tämän Azure Application Proxyn tai tämän Azuren ja tämän paikallisen ympäristön välillä muodostetaan täällä paikallisesta ympäristöstä päin. Eli se on tämmöinen outgoing, ulospäin suuntautuva yhteys, jolloin sen hallinta siellä paikallisessa verkossa, myöskin tietoturva tai riski, minkä se aiheuttaa tuolle sisäverkolle, on kohtuullisen
pieni. No ensimmäinen hyöty. Ei tarvitse lähteä täältä sisäverkosta niitä sovelluksia avaamaan erityisesti tänne ulkoverkkoon päin. Toinen hyöty tälle on tietysti skaalautuvuus. Eli kaikki se varsinainen toiminnallisuus aika pitkälle määritetään ja toteutetaan täällä Azuren päässä, ja Microsoftin tehtävänähän on silloin hoitaa sitä skaalautuvuutta. Toisin kuin esimerkiksi tämmöisessä Web Application Proxissa, jossa ne palvelimet on asiakkaan palvelimia, ja asiakkaan tehtävänä on pitää huolta siitä skaalautuvuudesta. Sellainen kolmas hyöty on se, että kun se käyttäjä täältä nyt sitten tulee tähän julkaistuun sovellukseen, haluaa päästä käsiksi, niin hänelle voidaan tehdä ensimmäisen tason tunnistus jo täällä, eli tämmöinen niin sanottu pre-authentication esitunnistus jo täällä Azuren päässä, ennen kuin hänet päästetään lähellekään näitä sisäverkon toiminnallisuuksia. Ja se tietysti entisestään pienentää sitä riskiä, joka tämän sisäverkon osalta tietoturvamielessä aiheutuu. Käyttäjä tunnistetaan jo täällä, jolloin ne tuntemattomat käyttäjät ei sitten pääse lähellekään tätä itse palvelua. Sen lisäksi tähän tunnistautumiseen voidaan ottaa mukaan myöskin jotain muita tämmöisiä aika keskeisiä tietoja, esimerkiksi tieto siitä, että millä laitteella se käyttäjä tulee, onko se laite kunnossa. Eli voidaan vähän käyttää näitä niin sanottuja conditional access-ominaisuuksia, ehdollistetun käytön ominaisuuksia, joita tuolla Office 365 puolella paljon hyödynnetään. Ja se on niin kuin tavallaan pohjustus tälle. Miksi tällainen application proxy-palvelu tuolla Azuressa nyt sitten on? Ja tuossa itse asiassa just juttelin asiakkaan kanssa tästä muutama päivä sitten, niin tuossa aikaisemmin kun sanoin, että tätä kautta julkaistaan näitä selainpohjaisia sovelluksia, niin nyt ihan hiljattain noin 3 viikkoa sitten Microsoft julkaisi previewhyn ominaisuuden, jonka avulla tätä kautta voidaan julkaista sit myöskin RDP-pohjaisia tämmöisiä etätyöpöytäratkaisuja. Tapahtuu käyttämällä tätä RDPn gateway-toiminnallisuutta, joka tänne sisäverkkoon pitää asentaa. Palataan näihin kaikkiin asioihin tarkemmin näillä seuraavilla slaideilla. Tämä oli vähän niin kuin pohjustus sille, että miksi meillä ylipäätään on tällainen palvelu. Ne hyödyt nyt on niin kuin tuossa aikaisemmin sanoin, niin ne on aika selkeät. Me voidaan julkaista asioita ilman, että se julkaiseminen erityisesti tapahtuu sieltä sisäverkosta. Me päästään skaalautuvuuteen. Ja tietysti tämä Azure AD-tunnusten hyödyntäminen, kun niitä monessa organisaatiossa hyödynnetään muihin tarkoituksiin, esimerkiksi tosiaan siihen Office 365 ja siihen liittyviin palveluihin, niin kun se käyttäjä kerran kirjautuu sillä selaimella esimerkiksi Office 365, ja sieltä sitten käynnistää jonkun tämmöisen intranetistä julkaistun palvelun, niin siinä sitten toteutuu myöskin single sign-on. Jopa niin pitkälle, että se käyttäjä voidaan sieltä paikallisesta verkosta tunnistaa käyttämällä niitä samoja tunnistetietoja. Eli tässä on paljon hyötyjä, mitä tästä tulee. Käydään pikaisesti tuolla. Eipä näy vielä kysymyksiä. Tosiaan kun kysymyksiä tulee mieleen, niin tuolta tuikkikaa niitä sinne IM-osioon. Tämä Application Proxy-palvelu toimii. Ja tarvitaan komponentti, joka sijaitsee täällä Azure Active Directory päässä, eli siis tämä Application Proxy-palveluna on semmoinen, joka erikseen siihen hakemistoon, Azure AD-hakemistoon, otetaan käyttöön. Sen käyttöönotto edellyttää, että tästä hakemistosta on käytössä vähintään basic-versio, useimmissa tapauksissa se premium-versio. Azure AD:ssa on 3 eri versiota, on siis free-versio, basic-versio ja premium-versio. Tämä free on se, jonka voi ilman kustannuksia, erillisiä kustannuksia muodostaa. Se on se hakemisto, joka tulee automaattisesti käyttöön, kun perustetaan uusi Office 365-ympäristö esimerkiksi. Mutta toki näitä hakemistoja voi sitten perustaa myös muihin tarkoituksiin.
Nämä kaksi muuta versiota, Basic ja Premium, on sitten maksullisia lisäkomponentteja, jossa käyttäjälle tai käyttäjille ostetaan tämmöinen Azure AD Basic tai Premium-lisenssi, jonka avulla tällä käyttäjällä saadaan sitten näiden kahden version ominaisuudet käyttöön. Ja tosiaan tämä Application Proxy on ominaisuus, joka kuuluu tähän Basic ja Premium-pakettiin mukaan. No, sinne paikalliseen ympäristöön tietysti pitää jotain asentaa, jotta tämän toiminnallisuus mahdollistuu. Ja se, mitä sinne paikalliseen ympäristöön asennetaan, on tämmöisiä Application Proxyn konnektoreita. Niitä voidaan asentaa yksi, niitä voidaan asentaa useita. Nämä asentuu ihan normaaliin tuommoiseen Windows Server 2012 R2-palvelimeen, jopa Windows 8 työasemaan, mutta tietysti tämmöisessä normaalissa organisaatioympäristössä niin se on varmasti palvelin, johon tämmöinen konnektori asennetaan. Ja näitä konnektoreita voidaan tosiaan laittaa tänne yksi tai useita. Tyypillisissä tapauksissa niitä laitetaan useita, jotta sitten vikasientoisuus toteutuu. Jos joku noista palvelimista, joihin konnektori on asennettu, ei olekaan käytettävissä, niin sitten se liikenne hoitetaan toisen konnektorin kautta. Ja sen lisäksi näitä konnektoreita voidaan nyt sitten myöskin ryhmitellä, eli tähän Application Proxyin on olemassa myöskin tämmöinen Connector Group -toiminnallisuus, joka tällä hetkellä on vielä previewissä. Sen tehtävänä on sitten hanskata tämmöiset vähän monimutkaisemmat verkkoympäristöt, jos teillä on sovelluksia monessa eri paikassa. Me voidaan esimerkiksi Suomen konesaliin määrittää kolme konnektoria, määrittää ne yhdeksi ryhmäksi, julkaista niiden kautta täällä Suomessa olevia sovelluksia. Ja sitten jos meillä on toinen konesali jossain toisessa paikassa, esimerkiksi vaikka Ruotsissa, niin me voidaan sinne asentaa omat konnektorit ja julkaista niiden kautta sitten näitä ruotsalaisia tai siellä Ruotsin konesalista löytyviä sovelluksia. Ja nämä konnektorit tosiaan asennetaan sinne paikallisesti ja sen jälkeen tämä konnektor muodostaa yhteyden tuohon Azure AD:ssa olevaan Application Proxyin. Ja niin kuin tuossa aikaisemmin sanoin, niin tämä on ihan outgoing yhteys, eli siis ulospäin suuntautuva yhteys. No, yhteys, joka tuo konnektor muodostaa tuonne Application Proxyin päin. Sitä pitää tehdä porttiavauksia, mutta ne on tämmöisiä outgoing porttiavauksia, eli sallii ainoastaan liikenteen, joka aloitetaan täältä sisäverkosta. Ja kun se konnektor muodostaa sen yhteyden tänne Application Proxyin tai proxy-palveluun, niin sitten sen yhteyden turvin tämä konnektor koko ajan kuuntelee, että no onko täältä tullut niitä yhteyspyyntöjä. Ja sitten sen jälkeen, kun se käyttäjä muodostaa yhteyden, te julkaisette jonkun sovelluksen täältä, leikitään, että täällä on nyt joku teidän liiketoimintasovelluksenne, se julkaistaan tänne Application Proxyin. Sille annetaan ulkoinen osoite, olkoon vaikka tuollaisia hienoja osoitteita. Nämä on niitä osoitteita, joihin se käyttäjä muodostaa yhteyden. Ja se yhteys sen käyttäjän päätelaitteessa muodostetaan tänne Azure-palveluun. Ja sitten näiden konnektorien kautta tai konnektorien muodostamien yhteyksien kautta se käyttäjäliikenne ohjataan tänne paikalliseen verkkoon. Se on tavallaan edelleen ohjaus. Me kytketään tuohon julkiseen osoitteeseen joku teidän sisäverkosta löytyvä web-osoite tai sellainen pohjainen sovellus. Eli tämä on se periaate, jolla tämä palvelu toimii. Palvelu sinällään on kohtuullisen yksinkertainen, se on kohtuullisen yksinkertainen ottaa käyttöön ja myöskin kohtuullisen yksinkertainen määrittää. Mutta tietysti tässäkin on asioita, joita pitää sitten ottaa huomioon. Ja noissa nimissä ihan sen verran, näissä voidaan käyttää siis tämä palvelu, löytyy tämmöisestä msproxy.net-osoitteesta. Ja kun te julkaisette jonkun palvelun ulospäin, niin sille palvelulle automaattisesti muodostetaan tämmöinen msproxy-osoite, johon se käyttäjä voi muodostaa yhteyden. Mutta ihan yhtä lailla tässä voidaan sitten käyttää myöskin organisaation omia osoitteita, jos on esimerkiksi yritys.fi, tai meillä olisi sulava.com-osoite, käytettävissä täällä Azure AD:ssa. Me voisi julkaista sen sovelluksen osoitteella sovellus.sulama.com
Ja sitten se käyttäjä muodostaa yhteyden siihen tietämättä yhtään, että todellisuudessa se liikenne kierrätetään tuolta tuon application proxy-palvelun kautta. Se mikä hyvä puoli tässä on, on, että voidaan käyttää näitä paikallisia osoitteita, on, on silloin teillä voi olla se sovellus samalla osoitteella sekä sisäverkossa että ulkoverkossa. Käyttäjä ei, ei koskaan tiedä, että no, kumpaa kautta mä nyt sitten menen. Se toiminta on käyttäjälle ihan täysin läpinäkyvää. No ihan muutama sananen tuon konnektorin asennuksesta. Se tosiaan siis vaatii Windows Server 2012 R2 tai tosiaan Windows 8 tai 8.1, johon se asennetaan. Ja tätä varten joudutaan avaamaan ylimääräisiä portteja siitä palomuurista, siis sisäverkosta ulkoverkkoon johtavasta palomuurista. Ja niistä dokumentaatio löytyy tuon linkin takaa, joka tuossa slaidissakin näkyy. Ja nämä kaikki asetukset, jotka tähän palveluun liittyy, siihen konnektoriin sinällään ei tehdä mitään asetuksia. Siinä vaiheessa, kun se konnektor asennetaan, ainoa tieto, mitä te kerrotte sille, on, että millä tunnuksella muodostetaan yhteys sinne Azure AD:hen. Ja se tunnus, jolla tämä yhteys muodostetaan, sillä pitää olla Global Admin oikeudet siihen hakemistoon Azure AD tenanttiin, johon tämä yhteys muodostetaan. Tämä on ainoa tieto, joka kerrotaan siinä vaiheessa, kun se konnektori asennetaan. Se konnektori sitä automaattisesti muodostaa yhteyden tuonne Application Proxy-palveluun ja sitten sen jälkeen jää kuuntelemaan tietysti toisaalta niitä klienttiyhteyksiä, jotka tuonne muodostetaan, ja toisaalta myöskin muutoksia kokoonpanoon, joita pääkäyttäjä tuon Azuren admin-portaalin kautta sinne palveluun tekee. Ja tosiaan, jos teillä on tämmöisiä vähän monimutkaisempia verkkoympäristöjä, joissa ehkä halutaan määrittää jonkun tietyn konesalin sovellusten julkaiseminen esimerkiksi tiettyjen konektorien kautta, niin näitä konektoreita voi tosiaan nykyään jo sitten ryhmitellä ja sitä kautta kertoa, että mitä konektoryhmää käytetään minkäkin sovelluksen julkaisemiseen. Eli se on se peruste, jolla tämä toimii. No tuossa nyt joitain Azure AD:n tämmöisiä tunnuslukuja. Siellä on aika hurja määrä käyttöä tuolla Azure AD:lla. Tämä oikeastaan vaan perustelee siitä, että Microsoft pitää huolta siitä skaalautuvuudesta. Ja toinen asia, mikä tässä kannattaa ottaa huomioon, on tietysti se, että nyt kun tuolla Azure AD:ssa on sitten mahdollisesti jotain muita määrityksiä käytössä. Teillä voi olla esimerkiksi multifactor autentikointi käytössä ja määritettynä näille Azure AD-tunnuksille. Tai teillä voi olla käytössä tai määritettynä ADF, se siinä Azuren MFA-palvelu. Kaikki nämä ominaisuudet on hyödynnettävissä myöskin tämän Application Proxy-palvelun yhteydessä. Ja samoin tähän Application Proxy-palveluun nyt sitten liittää myöskin tämmöinen Conditional Access-toiminnallisuus, tai se toiminnallisuus itse asiassa ei suoranaisesti liitetä siihen Application Proxyin, se liittää siihen sovellukseen, johon käyttäjän pitää päästä käsiksi. Eli edelleen, jos halutaan saada aikaan esimerkiksi sellainen tilanne, että jonkin tietyn sovellukseen me ei haluta sallia sitä käyttöä muuta kuin siinä tapauksessa, että tuon organisaation omistuksessa oleva päätelaite, joka on liitetty joko domeiniin tai rekisteröity Azure AD-laitteeksi. Me voidaan tämän Conditional Access-toiminnallisuuden avulla sitten tehdä tämmöinen päätös. Me voidaan sanoa, että no hei, vaikka se on julkaistu sinne internettiin ja vaikka sillä käyttäjällä olisi pääsykin siihen sovellukseen, niin hän ei siltä klassiselta mummon PC:ltä nyt sitten siihen pääse. Ollaan rajoitettu se käyttö ainoastaan niin, että sitä sovellusta voidaan käyttää, kun käyttäjällä on käytössään organisaation omistuksessa oleva päätelaite. No, noista tietoturvajutuista mä jo puhuinkin aika monteenkin kertaan. Se ensimmäinen hyöty, niin kuin tuossa aikaisemmin sanoin, on se, että se käyttäjä muodostaa sen yhteytensä tuonne Azureen, ei siis sinne paikalliseen ympäristöön suoraan, jolloin tässä tapahtuu jo tietynlaista filterointia. Voidaan estää se käyttö
käyttäjätunnuksilta tai käyttäjiltä, joilla ei ole oikeanlaisia tunnuksia. Tämän lisäksi myöskin kaikki ne sovellukset, kun ne määritetään tuonne application proxyin, sillä sovelluksella määritetään käyttöoikeudet erikseen. Eli erikseen määritätte, että näillä ja näillä ja näillä Azure AD-käyttäjillä on nyt oikeus käyttää tätä sovellusta. Vaikka sillä käyttäjällä olisi tunnuskin sinne Azure AD:hen, niin sekään ei vielä välttämättä tarkoita sitä, että hän pääsisi siihen sovellukseen käsiksi. On asia, joka määritetään tämä käyttöoikeus erikseen. Tosiaan kolmas taso tässä on se, että voidaan tehdä myös muunlaista tunnistusta, esimerkiksi sitä päätelaitteesta tai jostain muusta ominaisuudesta. Sitten viimeisenä asiana nyt näihin sekä Basic että Premium Azure AD-versioihin liittyy myöskin aika paljon tämmöistä monitorointia tai auditointia ja raportointia siitä käytöstä, jolloin myös niitä ominaisuuksia voidaan hyödyntää näiden Application Proxyn kautta julkaistavien sovellusten kohdalla. Esimerkkinä, jos käyttäjä kirjautuu nyt päätelaitteella sisään ja se päätelaite sijaitsee täällä Suomessa ja sitten 4 tunnin kuluttua hän tuleekin päätelaitteelta, joka on Madagaskarilla. Azure AD huomaa tämän ja se katsoo hetkinen, että 4 tunnissa ei kukaan pääse Suomesta Madagaskarille, että se on fyysinen mahdottomuus, jolloin se raportoi tästä tämmöisen anomalian, jonka perusteella sitten pääkäyttäjä voi tehdä jotain päätöksiä. Pääkäyttäjä voi katsoa, että nyt saattaa pikulkaa olla niin, että tämän kyseisen käyttäjätunnus on varastettu ja sitä joku käyttää tuolta Madagaskarilta semmoisiin tarkoituksiin, mitä me halutaan, jolloin se pääkäyttäjä voi toki estää sen tai sitten liittää siihen jonkun ylimääräisen tietoturvatason, jossa saamme vaan tunnistusta, vaihtaa salasanan niin edelleen. Sitten tietysti ihan tämmöinen viimeinen asia, josta myöskin tuossa aika nopeasti mainitsin, on se, että tätä kautta toteutuu myöskin sitten tämä single sign-on tuolla pilven päässä. Nyt kun meillä on paikallinen AD ja meillä on se Azure AD ja ne paikallisen AD:n tunnukset on synkronoitu sinne Azure AD:hen käyttämällä ihan normaali AD-synkympäristöä, niin silloinhan sillä käyttäjällä on molemmissa tapauksissa sama UPN, eli se kirjautumisnimi. Ja nyt kun se käyttäjä kirjautuu siihen sovellukseen tänne, niin me voidaan hyödyntää sitä kirjautumistietoa, sitä tokenia, joka sille käyttäjälle annetaan tämän kirjautumiseen perusteella siihen, että hänet kirjataan myöskin tänne, eli tehdään esimerkiksi Kerberos-kirjautuminen tänne paikalliseen AD:hen, jolloin sen käyttäjän ei erikseen enää tarvitse kirjautua siihen sovellukseen. Hän on kirjautunut tänne, hän saa tokenin, siis Azure AD-tokenin, jossa UPN on käyttäjän UPN. Sitten sitä tokenia käyttämällä ja edellyttäen, että se UPN on sama myöskin täällä Kerberos paikallisessa AD-ympäristössä, me voidaan tehdä Kerberos-logon, tämä konnektor tekee sen käyttäjän puolesta. Ja sitten sen jälkeen hänelle tähän konnektoriin tulee se Kerberos-tiketti tämän Kerberos-kirjautumisen perusteella. Ja sen tiketin perusteella tai pohjalta hänet sitten kirjataan siihen itse sovellukseen. Eli tässä tosiaan määritetään silloin, kun sovellus julkaistaan, niin tässä määritetään kirjautuminen oikeastaan kahdessa paikassa. Eli määritetään, tehdäänkö tämä pre-authentication käyttämällä Azure AD:ta vai ei. Ja sitten sen jälkeen määritetään vielä, että tehdäänkö kirjautuminen siihen sovellukseen erikseen täällä paikallisen verkon päässä. No tuosta vähän tarkemmin noita juttuja, määrityksiä, kun lähdetään tarkastelemaan tätä meitin demo-ympäristöä. Eli mulla on nyt tässä yksi sovellus, joka on siis hyvin yksinkertainen, se on yksi ainoa web-sivu. Ja tämä siis sijaitsee mun HIMA-verkossa olevalla palvelimella nimeltään main 005, eli mulla on palvelin siellä mun sisäverkossani, josta tämä sovellus on julkaistu. Ja mä oon tälle samalle palvelimelle myöskin nyt asentanut sen Azure AD Application Proxyn konnektorin. Eli se konnektor on jo muodostanut yhteyden tuonne
tuonne Azure AD:hen päin. Ja nyt sitten, jos me lähdetään katsomaan tätä, miltä tämä näyttää, tämä määritys tuolla Azuren päässä. Nyt täytyy laittaa rillit päähän, koska muuten ei näe mitään. Eli mennään katsomaan tätä sieltä Azure AD:n hallintakonsolista. Tämä on liitetty yhteen mun... Kiitos oikeaan paikkaan, niin saattaisi ehkä päästä sisällekin. Tämä on liitetty yhteen mun tämmöiseen demo Azure-ympäristöön, eli mulla on tässä ihan Azure AD-hakemisto, joka on itse asiassa yhden Office 365 tenantin myötä luotu hakemisto. Ja sinne on nyt määritelty, täältä kun katsotaan tätä Azure AD-hakemistoa, katsotaan sen määrityksiä, niin ensimmäinen asia, mikä tietysti täytyy tehdä siinä vaiheessa, kun tätä application proxya aletaan ottaa käyttöön, on ottaa application proxy-palvelu käyttöön tähän hakemistoon. Eli täällä tämän hakemiston asetuksissa näkyy nämä application proxyn asetukset, ja niin kuin näette, niin tämä on nyt otettu täällä käyttöön. Tätä kautta mä pystyn myöskin hallitsemaan näitä konnektoreita, eli mä tosiaan näen, että täällä on nyt yksi konnektori, joka on asennettu siihen main 05-palvelimelle, ja täällä näkyisi sitten myöskin muita palvelimia, jos niitä olisi asennettu, ja tätä kautta mä pystyn nyt myöskin hallitsemaan sitten näitä konnektorgruppeja. Eli tämä on se ensimmäinen vaihe. Otetaan se proxy-palvelu käyttöön tässä Azure AD:ssä. Sen jälkeen tietysti käydään asentamassa se konnektori. Mä nyt olen ajan säästämiseksi nämä hommat jo tehnyt. Eli nyt meillä on periaatteessa se yhteys olemassa. Sen jälkeen me lähdetään sitten määrittämään näitä sovelluksia tänne. Ja mä nyt olen tänne valmiiksi jo määrittänyt yhden sovelluksen, joka näkyy. Ottavan yhteyttä siihen main 05 web-palveluun. Eli tänne määritetään siinä vaiheessa, kun se sovellus, sitä sovellusta ruvetaan määrittämään, niin määritetään, että mikä se on se paikallinen urli. Ja sitten sen jälkeen lähdetään tekemään muita määrityksiä. Määritetään millä nimellä se näkyy se sovellus. Niin kuin sanottu, niin mä voisin tässä nyt ottaa käyttöön jonkun näistä domeineista, joka on määritetty tähän mun ympäristöön. Tämä tietysti edellyttää, jos mä otan käyttöön näitä custom domaineja, edellyttää, että mä teen siellä sitten siinä määrityksen tähän varsinaiseen tämän sovelluksen urliin. Mä määritän, että otetaanko käyttöön tämä pre-authentication, eli mä voin sanoa, että Azure AD tekee tunnistuksen, tai sitten voin päästää sen suoraan läpi. Ja sitten sen lisäksi mä voin määrittää myöskin, että miten tehdään tämä siellä sisäverkossa tapahtuva autentikointi. Eli käytetäänkö siellä autentikointia vai ei. No nyt tässä tapauksessa ei käytetä, kun on kyseessä kuitenkin kohtuullisen yksinkertainen sovellus. Ja sitten mä voin tehdä täällä näitä tähän käyttöön liittyviä asetuksia. Mä voin määrittää, että vaaditaanko multifaktora-autentikointia? No mulla nyt on multifaktora-autentikointi käytössä osalle käyttäjistä ADFS:n välityksellä. Mä voin blokata tätä käyttöä, jos ei olla organisaation sisäverkossa. Mä voin vaatia sen MFA:n käyttöön vain silloin, kun tullaan ulkoverkosta. Ja sitten sen lisäksi mä voin myöskin määrittää vähän sitä, että no miten tämä käyttäjä nyt sitten mahdollisesti saa tämän sovelluksen itselleen käyttöön. Eli nämä on kaikki asetuksia, jotka liittyy tähän sovellukseen itseensä. Ja sitten sen jälkeen, kun mä oon tehnyt sen sovelluksen vaatimat määritykset, niin mä tosiaan assignaan tai määritän ne käyttäjät, joilla nyt on käyttöoikeus tähän sovellukseen. Nyt tässä pitää pitää mielessä, että jotta sille käyttäjälle voidaan se käyttöoikeus määrittää, niin hänelle pitää olla myönnetty joko premiumin tai basicin lisenssi. Ja niin kuin nyt näette, niin mulla on tässä pari käyttäjää, jotka on, eli tämä käyttäjä, jolla mä nyt oon kirjautuneena sisällä,
niin hänellä on käyttöoikeus tähän, ja sitten tämä Oula-käyttäjän täällä, hänelläkin on käyttöoikeus tähän. Ja nyt jos me mennään sitten kattoon, miten mä pääsisin tähän itse sovellukseen käsiksi, niin semmoinen ylimääräinen ominaisuus, joka tulee käyttöön, on sitten myöskin se, että mä tarvittaessa voin näitä sovelluksia, jotka täällä on, niin määritellä myöskin tuohon mun Officein valikkoon tai tähän Office 365 App Launcheriin. Kokeillaanpa nyt ihan ensin, että päästäänkö me siihen itse sovellukseen käsiksi. Eli tämä tosiaan tekee sen kirjautumisen tässä tapauksessa nyt automaattisesti, koska mä olen jo kirjautuneena täällä sellaisella tunnuksella, jolla on oikeus tähän sovellukseen. Ja tämä on nyt se sivu, joka sieltä mun sisäverkostani tuli näkyville, tai jonka mä oon sieltä julkaissut ulos. Eli tämä on se sivu, joka periaatteessa se sovellus nyt näyttää. Jos halutaan katsoa, että miltä tämä näyttäisi jonkun toisen sovelluksen tai käyttäjän kannalta, niin mä voin mennä nyt kirjautumaan sisään käyttämällä tätä Oulan tunnusta. Noin, tässä tapauksessa tämä varretest.com-domeini on määritetty niin, että se tunnistautuminen itse asiassa tapahtuu ADFS:n välityksellä. Ja nyt tämän Oulan tapauksessa tämä kirjautuminen on vielä määritetty niin, että hänelle on siihen liitetty multifactor autentikointi. Ja tässä tapauksessa nyt tämä multifactor autentikointi on käytössä niin, että sille käyttäjälle lähetetään tekstiviesti. Eli kun mä tästä sanon, että jatka, niin hetken päästä tuohon mun mobiililaitteeseen, niin pitäisi kilahtaa sitten tekstiviesti, niin kuin kilahtikin. Eli sieltä tulee tuommoinen 6-numeroinen koodi, ja sen turvin mä pääsen nyt sitten autentikoimaan itse itseni tänne ympäristöön. Ja pääsen tietysti ihan normaalisti käsiksi tähän Office 365-sen valikkoon. No nyt tällä käyttäjällä ei vielä tätä itse sovellusta täällä Office 365-valikossa näy, mutta mä voisin sen nyt sitten määrittää tarvittaessa niin, että se tulisi näkyviin myöskin tuohon App Launcheriin, jolla mä pääsen sitten sen valkkaamaan suoraan tästä. Eli nyt mä pääsen siihen mun sisäverkossa olevaan sovellukseen ihan samalla tavalla käsiksi, kun mä pääsen käsiksi mihin tahansa Office 365 liittyvään sovellukseen. Jälleen kerran tämä nyt sitten näyttää siellä sisäverkossa olevan sen sivun, joka sovellus on vielä aika kohtuullisen yksinkertainen, mutta kertoo kuitenkin sen periaatteen. Se käyttäjä pystyy itse tänne sitten tosiaan lisäilemään näitä sovelluksia tarvittaessa, ne tulee tähän samaan valikkoon näkyviin. Ja myöskin se single sign on toteutettu, että nyt kun mä oon kerran kirjautuneena sisälle, niin käytetäänkin sitten sitä samaa kirjautumistietoa myöskin tähän tämän sovelluksen kirjautumiseen. Ja tietysti käyttäjä voi aina myöskin hallita näitä omia sovelluksiaan, kun sanotaan julkaisee tämmöisen näille Basic Premium-käyttäjille myöskin tällaisen paikan, jossa se käyttäjä pystyy näitä omia sovelluksiaan hallitsemaan. Tämä vaatii nyt ylimääräistä kirjautumista ja vaatii taas sen ylimääräisen MFA-tunnistuksen. Mä sain sieltä hienon koodin, kertakäyttökoodin, jolla mä nyt sitten pääsen tuohon ympäristöön sisälle. Eli tämä MyAppsissa, niin tämä nyt on vain tämmöinen ylimääräinen vaihe, joka tähän sisäänkirjautumiseen liittyy. Tätä kautta mä pystyn nyt sitten määrittämään muun muassa sitä, että mitkä nämä mun erikoiset tavat tunnistautua, tai ylimääräiset tavat tunnistautua siinä MFA:ssa on. Ja nyt tämä tosiaan näkyy sitten myöskin tämä webinaarisovellus, jonka se
se pääkäyttäjä on mulle määrittänyt käyttöön. Nyt mä voin määrittää noita sovelluksia myöskin niin, että se käyttäjä itse voi ottaa niitä käyttöön. Eli täällä Azure AD:n sovellusvalikossa mä voisin julkaista täältä nyt sit erilaisia sovelluksia ulospäin. Ne voisi olla webissä tai siis pilvessä internetissä olevia sovelluksia, ne voisi olla paikallisia sovelluksia. Ja mä voisin sitten joko täältä määrittää, että sillä käyttäjällä on oikeus sitä käyttää, tai sitten antaa käyttäjän ottaa niitä sovelluksia itse itselleen käyttöön, niin silloin jos hän niitä itse itselleen ottaa käyttöön, niin se tapahtuu tämän käyttöliittymän kautta. Eli siinä vähän demo siitä, että miten tämä sovellus määritetään ja millä tavalla se käyttäjä sitten sen sovelluksen saa itse itselleen käyttöön. Niin kuin tuossa aikaisemmin sanoin, niin näitä sovelluksia voidaan toki määrittää sitten myöskin organisaatiokohtaisten nimien taakse. Se edellyttää vähän enemmän määrityksiä. Yleensä edellyttää sit myöskin sitä, että sen sovelluksen tai organisaation sertifikaatti tai varmenne määritetään tuonne Application Proxy-palvelimelle, jotta se Application Proxy pystyy tekemään tämän yhteyden salaamisen. Eli tämä käyttäjän päätelaitteessa tänne Application Proxyin päin tapahtuva yhteys, niin se on aina salattu. Tämä liikenne myöskin täällä tämän Application Proxyn ja tämän konnektorin välillä on aina salattu, mutta sitten siitä eteenpäin te voitte itse päättää, että onko se HTTP vai HTTPS-sovellus, eli onko se ihan selväkielinen vai salattu sovellus ja yhteys tästä konnektorista eteenpäin sinne sovellukseen päähän. Ja tosiaan näistä nimistä, kun käytetään näitä custom-nimiä, niin siitä se hyöty on, että nyt me voidaan käyttää sitten ulkopuolella ja sisäpuolella, sekä sisäverkossa että ulkoverkossa, samaa nimeä sille sovellukselle. Käyttäjän ei tarvitse muistaa muuta kuin, että hei, no se löytyy tuolta se mun sovellukseni tuolta osoitteesta. Ja sitten sen jälkeen hän vaan käyttää sitä, hänen ei tarvitse yhtään tietää, että onko hän nyt ulkoverkossa vai sisäverkossa vai mitä. Missä hän on. Tämä määritys tosiaan vaatii sit paitsi tuon varmenteen, niin se vaatii myöskin sen, että määritätte sinne oman custom domaininne DNS:ään CNAMEin, joka pointtaa tuohon msapproxy.net-osoitteeseen. Hyvä. Eli siinäpä oikeastaan, niin kuin näette, että ei mikään kauhean monimutkainen palvelu ottaa käyttöön tai määrittää, mutta yhtä kaikki on palvelu, jonka avulla voidaan sieltä sisäverkosta näitä sovelluksia julkaista ulkoverkkoon päin, niin että se yhteys toteutetaan tosiaan tämmöisen konnektorin kautta, ja se käyttäjä ei sinällään missään vaiheessa pääse sinne itse sisäverkkoon. Hänen pääsynsä on hyvin kontrolloitua. Käyttäjän tunnistus Azure AD:n päässä ja tarvittaessa myöskin siihen paikalliseen sovellukseen. Nämä molemmat on määritettävissä. Ja sitten ehkä semmoinen iso asia tässä tosiaan on se, että tähän voidaan tähän käyttäjän tunnistukseen siihen käyttöön liittää myös muita tunnistuksia. Me voidaan liittää siihen päätelaitteen tunnistus, me voidaan ottaa MFA-tunnistusta käyttöön niin edelleen. Mitä nyt yleensä pystytään määrittämään tämmöiselle Azure AD-kirjautumistunnukselle. Ja tosiaan tällä hetkellä sovellustyypit, jotka tätä kautta voidaan julkaista, on tietysti ensisijaisesti selainpohjaisia sovelluksia. Nyt kun te sitten tätä kautta julkaisette noita selainpohjaisia sovelluksia, niin se mikä siinä kannattaa muistaa aina on se, että nyt te ette välttämättä enää tiedä, että mikä se on se käyttäjän päätelaite, jolloin lähtökohta on se, että ne on selainagnostisia ja päätelaiteagnostisia sovelluksia tai sitten tämmöisiä sovelluksia, jotka osaa muokata itse itsensä sen mukaan, että mikä se on se päätelaite, jonka kautta tätä sovellusta käytetään. Ja tosiaan nyt sitten ihan uusimpana uudistuksena tähän ympäristöön on se, että myöskin noita RDP-sovelluksia voidaan julkaista. Se edellyttää sitä, että tuo sisäverkossa on sitten tämmöinen RDP Gateway, tai Remote Desktop Gateway, Remote Desktop Host Gateway, jonka välityksellä, joka ikään kuin tekee sen translaation. Eli se tehtävänä on muuntaa se RDP-liikenteeksi, joka on HTTP-liikenne, tai paketoidaan HTTP-sisälle, jotta sitä saadaan sitten ajettua tuon
application proxyn läpi. Eli siinäpä se. Nyt kysymyksiä, jos tulee mieleen, niin huikakkaapa niitä tänne IM-osioon. Hyvä kysymys, mikä monesti asiakkaalta tulee, on, että no hei, mites tässä nyt sitten eteenpäin. Tämän application proxyn käytön suunnittelu, käyttöönotto, niin edelleen, niin se kuuluu aika oleellisena osana tähän liikkuvan käytön hallintapakettiin. Sulavalla on tämmöinen paketti, tämä liikkuvan käytön hallinta, jonka tarkoituksena ja tavoitteena on se, että sille asiakkaalle suunnitellaan ja jossain määrin myöskin pilotoidaan näitä asioita, jotka liittyy siihen, että käyttäjät pääsee käsiksi sovelluksiin ja dataa myöskin päätellään riippumattomasti melkein mistä tahansa. Ja näissä nyt sitten tässä suunnittelussa yksi komponentti tosiaan on tuo application proxy-ympäristö. Tämä on ihan vakio paketti, jota voi hyödyntää, jonka tavoitteena on antaa sille asiakkaalle tietysti käsitys siitä, että mitä kaikkea tämmöiseen Microsoftin pilvipohjaiseen liikkuvan käytön hallintaan liittyy, mitä kaikki tuotteita, Azure AD:ta, mahdollisesti Intunea käyttöön, remote appeja, joudutaanko niitä hyödyntää, otetaanko application proxyan käyttöön. Nämä on kaikki sellaisia asioita, joita tarkastellaan tässä suunnittelun yhteydessä. Ja sitten lopputuloksena on semmoinen pläni siitä, että no, hyvä asiakas, teidän tapauksessanne tämä käyttöönotto kannattaa nyt tehdä tällä tavalla, pitää pilotoida näitä asioita ja niin edelleen. Se on tosiaan paketti, jota kannattaa hyödyntää tässä käyttöönotossa. Toki voidaan tehdä ihan pelkästään sitten tuon application proxyn käyttöönotto, pläni siitä ja toteuttaa se käyttöönotto myöskin. Hyvä. Siihen loppui tämä tarina. Kohta loppuu myöskin puhujan happi. Mutta tosiaan, jos nämä asiat kiinnostaa, niin tuota, olkaapa yhteyksissä. Mä tältä osin nyt lopetan tämän webinaarin. Kiitoksia kaikille osallistujille ja ensi torstaina tosiaan nähdään sitten tämän Azure AD-webinaarin tiimoilta tallennus.